Moi. Mä tässä tajusin, että kyseessä kun on meikäläisen oma sivu ja oma kanava, niin katsotaan, saadaan sitä mikki vielä vähän pystympään, niin ehkä se ottaa vähän paremmin. Niin mähän voin tehdä tätä live-hommaa silloin, kun mulle sopii. Ja ehkä mä jossain vaiheessa alan koostamaan ja leikkaamaan näistä sitten semmosia lyhyempiä pätkiä, mutta tällä hetkellä niin kuin noiden niin kuin shortsien tai tämmöisen lyhyiden videoiden tekeminen ei tunnu musta niin kuin hirveän hyvältä, koska mun tyyli on sillä lailla aika paljon rönsyilevämpi ja sillä lailla, että mä ehkä ihmettelen asioita ja tykkään puhua ehkä pikkasen pidemmin. Tää verokeskustelu taas tuossa mun kommenttikentässä, mä ehkä kommentoin sieltä muutamaan, kun tuntuu, että näissä veroissa mennään jotenkin tavallaan se vastinetta rahalle ajatus. Et eihän sun ajatus ole niin kuin samaan aikaan, kun sä annat tälle yhteiskunnalle niin kuin työpanoksena ja veroina ja muina, niin eihän sun ajatus ole silloin saada yhtä paljon takaisin. Se pitäisi olla niin kuin ihan selvää. Et kyseessä on kuitenkin tämmöinen niin kuin ajan yli tapahtuva muutos ja siinä mielessä, että esimerkiksi lapsena, nuorena, opiskelijana, niin sä silloin saat tästä yhteiskunnasta enemmän. Ja samaten, jos sä oot vaikka työtön tai työkyvytön tai sairas tai näin edespäin, taikka eläkkeellä, niin silloin sä myöskin niin kuin saat yhteiskunnalta enemmän. Totta kai tätä niin kuin näinäkin hetkinä, niin ihmiset maksaa kulutusveroja, alvia sun muita, mitkä osiltaan rahoittaa tätä yhteiskunnan toimintaa, mutta sitten taas tulosiirtojen puolelta, niin sä oot kuitenkin koko ajan siinä saajapuolena, mikä on niin kuin tämän hyvinvointivaltion yksi perusrakenne. Et esimerkiksi työssä käyvät henkilöt, ketkä rahoittaa omalla työllään tätä yhteiskuntaa, niin ei he niin kuin tule saamaan silloin saman verran kuin mitä he antaa. Siksi kun tällä hetkellä puhutaan niin kuin verotuksesta tämmöisenä, että sun pitäisi saada, että jotenkin ajatus siitä, että sä nyt maksat liikaa ja sun työstä viedään liikaa nyt niin kuin verotuksella ja progressio on liian kireä ja kaikki tämmöiset, niin ne jotenkin perustuu ihan virheelliseen käsitykseen, mikä koko tämän verotuksen ja koko yhteiskunnan toiminnan kannalta on hyvin oleellista. Ja se harmittaa mua. Mä en oikeastaan tiedä, onko se niin kuin tarkoituksenmukaista vai onko se vaan ihan vahinko vai eikö siinä ymmärretä oikeasti, mistä verotuksesta on kyse, vai eikö haluta ymmärtää? Et sitten me kinastellaan jostakin yksittäisestä prosentista, onko se joku marginaaliverotus liikaa vai liian vähän. Niin musta se vaan kertoo siitä, että me ollaan hyvin niin kuin, että me ei enää ymmärretä mikä sen homman niin kuin idea edes on. Jos oot siellä paikalla, heitä kommenttia, jotain viestiä tai muuta, niin mä näen, että oot kuulolla ja helpompi sitten kommentoida. Mutta siis, tää on tosi semmonen harmittava aihe, kun tästä ei puhuta niinku oikeilla nimillä, eikä enää niinku ole tarkoituskaan niinku selittää sitä asiaa, mistä siinä on kyse. Tähän liittyy vahvasti myöskin tämä nykyinen maahanmuuttajavastaisuus, että me ajatellaan, että joku tulee tänne vaan elämään niin kuin meidän työllä ja meidän verorahoilla ja se on vain pelkkä kustannuserä ja muuta. Vaikka siinäkin on ihan sama ajatus, että ehkä tämä sukupolvi, joka nyt tulee vaikka turvapaikanhakijoina tähän maahan, niin ehkä heistä ei tule sillä tavalla kannattavia tai tuottavia yhteiskunnan jäseniä, että he niin kuin maksas enemmän kuin heille maksetaan. Mutta ehkä heidän lapsista voisi tulla. Ja sitten meidän pitäisi pystyä niin kuin panostaa siihen varhaiskasvatukseen, opiskeluun ja työelämän rakenteisiin, että näin voisi käydä. Se, että me ajatellaan tämmöisiä niin kuin nettomaksajia tai nettohyötyjiä, niin totta kai ne, kello on enemmän rahaa ja enemmän tuloja, niin ne maksaa enemmän ja osallistuu enemmän. Se on ihan selvä asia niin kuin perheen sisällä, mutta myöskin niin kuin yhteiskunnassa. Että ne, kellä on eniten, niin ne antaa eniten. Mutta tämä on saanut jotenkin nyt semmoisen, en mä tiedä. Ihmiset jotenkin tosi pihalla vaan tästä, miten tämä koko homma toimii ja mikä mahdollistaa tämän yhteiskunnan toiminnan.
tai ei mahdollista. Ja se huolestuttaa. Mä tässä parhaani mukaan itse aina niinku ei se haittaa, ei se haittaa. Tänne voi tulla vaikka niin siinä vaiheessa kun tulee. Ja tää lähetys jää sitten näkyviin tuohon mun sivulle, että jos on jotain mitä haluat kysyä, sanoa tai kommentoida, niin anna tulla vaan. Ei tässä ollut mitään semmoista. Mä nyt oon tässä liveenä ja sitten mä jossain vaiheessa leikkaan näitä pätkiä ja teen näistä ehkä semmoista materiaalia johonkin toiseen kanavaan, mutta mun on helpompi puhua tällä tavalla, kuin että mä jotain käsikirjoitettua skriptiä seuraisin, kun se ei ole yhtään mun tyyli. Mutta tämä veroasia on semmoinen, mistä toivon, että me voidaan keskustella vielä, niin kuin, että mistä siinä on kyse ja mistä siinä ei ole kyse. En tiedä, tuntuu, että aika monet ihmiset elää jotenkin semmoisessa hyvin omassa kuplassa. En mä nyt tiedä, onko se tämmöinen Matrix-tyyppinen, mutta siis, että on tosi tiukkaa niin kuin rahasta ja tilasta ja työstä ja semmoisista ihan peruselämän semmoisista edellytyksistä. Ja sitten on helpompi jotenkin keskittyä semmoisiin hyvin pieniin, mitättömiin, pintapuutteisiin asioihin, mitkä todellisuudessa niin ei sitten, mille ei oikeastaan ole mitään merkitystä. Että siis on siinä mielessä ihmisen elämän kannalta tässä hetkessä on paljon merkitystä, mutta niin kuin pidemmällä aikavälillä, että mitä tässä yhteiskunnassa tapahtuu, millaisia lakeja ja päätöksiä me tehdään. Ja sitten algoritmit on tähän siihen, että semmoinen sisältö, mikä herättää, mikä on helppo lukea, nopea lukea, mikä herättää niin kuin nopean reaktion ja semmoisen nopean tunteen ja saa paljon tykkäyksiä, kommentointia, jakoja, niin semmoista sitten leviää. Ja sitten se tekee tosi ison paineen myöskin niin kuin sisällön tuottajille, poliitikoille, medialle ja muille luoda tämän tyyppisiä niin kuin otsikoita ja kirjoituksia ja videoita, mitkä niin kuin herättää nopean tunteen ihmisessä. Et ei niin kuin kerkeä käsittelemään eikä ymmärtää mistä on, kunhan vaan klikkaa, tykkää ja äkkiä vaan kommentoi, että joo, tää on paskajuttu. Ja sadat ja tuhannet tekee samalla tavalla, niin sitten se lähtee leviämään ja sitten on koko some täynnä tämmöistä niin kuin nopeata tunteeseen menevää. Ei millään tavalla mitään laadukasta ajattelua, vaan pelkkää semmoista höttöä. Ja sitten taas tämä aiheuttaa tosi äkkiä sen, että semmoinen turha vastakkainasettelu niin kuin lisääntyy ja ei oikeastaan enää nähdä muita kuin se oma itsensä siinä pienessä kuplassa. Ja sitten nähdään ne, ketkä on siinä samassa kuplassa, ne on mun puolella ja sitten on se toinen porukka, ketkä on siellä vastapuolella, jotka on sitten niin kuin mua vastaan. Et kun joku on kysynyt multa useasti, että mistä tämmöinen niin kuin somen vastakkainasettelu tai tämmöinen johtuu, niin se on just se esimerkiksi, että tulee tämmöisiä nopeita tunnereaktioita. Ja sitten se menee siihen, kun sä jaat tietyn tyyppistä sisältöä tai kommentoit tietyn tyyppiseen sisältöön, niin sitten se algoritmi oppii, että okei, tälle henkilölle tämän tyyppistä sisältöä. Sitten sulle rupeaa tulemaan sitä sun kuplaa vahvistavaa settiä ihan jatkuvasti ja kohta sä ajattelit, että kaikki on maahanmuuttoa vastaan ja kukaan ei puhu mistään muusta kuin maahanmuutosta ja maahanmuutto on kaikkein suurin syy ja ongelma, mikä tässä maassa on vialla, vaikka se ei ole se todellisuudessa. Mutta perussuomalaiset osaa tämän pelin ihan uskomattoman hyvin ja heillä on pitkän tähtäimen strategia ja he on niin kuin ymmärtänyt, miten tämä someaika ja algoritmit toimii. Toki se on monen muun kannalta sitten huono asia. Ja mä itse kipuilen sen kanssa tosi paljon, että pitäisikö mun niinku tehdä sitten semmoista sisältöä, mistä algoritmit tykkää, vai semmoista sisältöä, mistä mä itse tykkään.
pitäisikö mun tehdä sillä tyylillä, että algoritmit tykkäisi, että ne lähtisi leviämään, vai pitäisikö mun tehdä semmoista, mistä mä en. Ja mä kokeilin noita lyhyt videohommia tämän tyyppistä, mutta ei ne ole mun juttu edelleenkään. En mä tykkää siitä. Niin ehkä mä alan tässä päivittäin sitten pitämään näitä livejä ja höpöttelemään näistä asioista. Ja toivottavasti tulee kysymyksiä ja kommentteja, niin mihin pääsisi sitten vastaamaan. Ja ehkä sitten ihmiset sais uutta tietoa näistäkin asioista. Mutta tämmöisiä tällä hetkellä mielessä ja jatketaan seuraavalla kerralla.